Ja tosiaan sitten GSK-kurssi, turvakurssi, Jereltä terveisiä. Jerehän on Ålesundissa hommissa ja minä nyt luen tämän koko homman tässä näin. Ja osa teistä saattaa muistaa minut Ålesundin ja Vardin terveisistä. Olen asunut puoli vuotta Norjan Ålesundissa ja työskentelen edelleen laivanrakennusfirma Vardilla vanhempana ostajana. Norjassa vietetty aika on mennyt todella nopeasti, vaikka takana on vain puoli vuotta uudessa maassa, uudessa työpaikassa ja hieman erilaisessa työkulttuurissa, voin todeta olevan iloinen nykyisen elämäntilanteeseeni. Mutta miksi terveiset tällä kertaa Bergenistä? Pitkän ajan tavoitteeni on työllistyä öljykaasualuksella töihin, eli siis offshore-hommiin. Päätin kulmana syksynä, että hankin omakustanteisesti tarvittavat offshore-sertifikaatit. Offshore-lääkäritodistus sain syyskuussa ja nyt oli GSK-kurssin vuoroja aika. Eli tosiaan niin, Vardilla hommissa, mutta Vardi on semmoinen, että heillä ei suoranaisesti ole niin kuin offshore-puolen hommaa. He sillä lailla niin Jere päätti itse sen investoida ihan ominaisen. Sitten homma jatkuu, että Bergenissä sijaitseva Maersk Training valikoitui paikaksi minulle sijaintinsa puolesta. Maerskin kurssikeskus on kävelymatkan etäisyydellä Bergenin lentokentältä. Toiseksi kurssin jälkeen lensin Helsinkiin, jonne oli hyvät lentoyhdet Bergenistä. Toki kurssin hinnossakin on pieni ero, Haukisundissa kurssi oli kallein tällä hetkellä. Ja Bergenissä tosiaan suht edullinen kurssi, ja itsekin käynyt tuossa Bergenissä. Se on Maersk Training Rescue, että se on perinteisesti se on Rescue on se yritys ja Maersk Training. Isompi firma osti sen joku muutama vuosi sitten, ja mä en nyt sitten ole ihan varma, millä nimellä siellä kyltit tänä päivänä on siellä seinillä, mutta kuitenkin se löytyy Rescue-rakennuksena, tai sitten toi Maersk Training, ja tosiaan niin länsirannikolta löytyy, niitä on muutamissa paikkoja, löytyy noita kurssikeskuksia Norjassa, ja sitten kun tuonne sivustolle menee, niin sieltä löytyy sitten erilaisia, niillä on paljon erilaisia kursseja, Maritim-kurssia, ja kaiken näköistä kurssia, sertifikaattia, mutta sitten on toi offshore, mistä klikkaa, niin siitä offshoresta klikkaamalla pääsee offshore-kursseihin ja sieltä löytyy sitten listalta löytyy myös sitten se GSK-kurssi, mitä voi katsoa. Ja tämä on mun oma ottama kuva, olin siinä itse kävin siinä samassa paikkaa kurssilla Jeren kanssa, ja sitten en samaan aikaan, vaan tuossa muutama vuosi sitten. Ja kurssin varaaminen tapahtuu kuin mikä tahansa nettiostos. Valitsen itselleni kurssin englanniksi sekä 4 päivän kurssin sijaan 3 päivän kurssin. Tässä tapauksessa ensimmäinen kurssipäivä suoritetaan netissä ennen kurssin aloitusta. Nettikurssi sisälsi 3 eri tenttiä, ne olivat helppoja, joista maalaisjärjellä selviää. Ja yksi kurssikaveri suoritti nämä tehtävät kurssin aikana, ei siis ollut niin tarkkaa. Eli 4 päivän kurssi, turvakurssi, voi valita, jos ensimmäisen päivän voi tehdä etänä netin kautta ja sitten 3 päivää fyysisesti kurssilla. Mutta ne on aika silleen helppoja, että niin kun kaveri teki kurssipäivän, niin kuin tässä just, että sama aika kun oli siellä, niin teki sen ensimmäisen päivän netin kautta. Että sillä lailla aika flexia. Ja tuo englanninkielinen nimi Basic Safety and Emergency Preparedness Course. Ja tässä on nyt muutamia näitä tuoreita kursseja, mitä alkaa tässä näin. Ja siinä on Stavangeri, Bergeni ja Haukisundi on niin kuin, missä on englanninkielisiä kursseja. Niitä on muitakin, tuossa kartalla näkyy länsirannikossa noin 3 keltaista pistettä, niin siinä on Bergeni, Stavangeri ja Haukisundi. Ja niitä on muuallakin, mutta tosiaan niin, ne on sitten norjan kieleksi, ne ei ole englannin kieleksi, ainakaan näillä tällä Maerskillä, mutta niillä on, tai tämä Rescuella, mutta niitäkin on sitten muitakin näitä toimittajia on kuin Rescue tai tämä Maersk, kilpailijoita, että niillä saattaa sitten olla muualla kursseja myös englanniksi, mutta niin kuin esimerkiksi Ålesundia, Trondheimiin saattaa löytyä, mutta anyways, niin 11 500 on hinta nyt näillä, mitä on loppuvuoden ja alkuvuoden kursseilla, eli niin puhutaan noin 1 000 euroa, että se on ihan niin kuin mahdollisuuksien rajoissa monelle. Ja
sen voi tosiaan tilata ja maksaa itse, niin kuin Jeren tapaa, että kuka tahansa voi mennä sivulle, nettisivulle ja tilata sen kurssin. Ja ehkä jos haluaa ennen sitä, voi laittaa sähköpostiin ja varmistaa jonkun asian ja sitten tilaa, tai sitten tilaa suoraan. Ja siellä on tosiaan, niin kuin tuossa on päivämäärät, koska se alkaa. Ja sitten se kurssin hinta, siihen liittyy se kurssi ja sitten niin kuin lounas kurssin aikana. Mutta kaikki muut tämmöiset yöpymiset ja kaikki tällaista, niin tämä kurssikeskus ne ei liity hintoihin. Et ne on sitten hommattava itse. Ja sitten myös työnantajat, firmat voi maksaa koulutuksen. Se ei ole heille iso sijoitus siinä vaiheessa, jos he tarvitsevat työntekijöitä merelle. Niin se on niin kuin, ja jos on yrityksen työntekijänä siinä vaiheessa, niin kurssilla vietetystä ajasta saa myös normaali palkan. Eli jos sanotaan nyt, että jos olisi ollut sellainen tilanne, että Jere Vardilla olisi ollut, niin missä tämä Jere on hommissa, että jos heillä olisi ollut nyt sitten useampi offshore-homma jossain, mikä he tarvitsevat niin lähettää niin työntekijöitä, niin siinä tapauksessa, niin jos Jere olisi mennyt tänne kurssille, niin ne olisi maksanut sekä työajan, ja ne olisi sitten maksanut hotellit, ja sitten tämän kurssin, että ne olisi maksanut niin koko hoidon sitten. Mutta sitten jos on niin semmoinen tapaus, että niin kuin uutena työntekijänä menee firmaan, tai sillä lailla, että se työsopimus alkaa silloin, että menet ensin tänne, tai niin tämä kurssi, käy tämän kurssin ja sitten niin tulet heille töihin, niin sitten siinä voi olla sitten erilaisia variaatioita siitä, että miten joskus ne firmat saattaa sanoa, että me maksetaan kurssi sulle, että sun on itse maksettava kurssi. Se on sitten sillä sipuli. Mutta sitten joskus ne voi sanoa, että me maksetaan tämä kurssi sulle, mutta sulla on niin kun, sä et voi seuraavan 6 kuukauden aikana et voi niin irtisanoa itsestä, tai sitten sä joudut maksaa sen kurssin heille takaisin. Ja niitä on erilaisia sit variaatioita, ja sitten tietenkin se riippuu sitten, minä päivämääränä se työsuhde alkaa. Sitten jos sen tavallaan se työsuhde on alkanut jo, niin sittenhän sitten niin normaalissa tilanteessa saa sit myös palkan sillä, että se on niin työaikaa sitten se kurssilla käyminen. Että se on se sitten vähän vaihtelee sen mukaan. Mutta tosiaan niin HUET-koulutus kuuluu tähän, eli mikä toi HUET on, niin se on Helicopter Underwater Escape Training, on tämä HUET-kurssi. Ja tosiaan niin se on sitä varten, että tämmöisellä Sikorskyllä, kun sinne mennään merelle, siinä on tilaa 19 matkustajaa ja 2 pilottia. Siellä on aina 2 kopterikuskia mukaan, ja sitten on 19 paikkaa matkustajille. Niin se on niin kuin sitä varten, että jos käy niin, että toi kopteri joutuu tekemään niin kuin hätälaskun mereen, niin se pitää sitten osata toimia siellä. Ja siellä ollaan sitten semmoiset kellupuvut päällä. Ja aina kun mennään merelle, niin siellä ollaan kellupuvut päällä. Niin kun mennään sinne niin kuin siviileistä tuohon kopteriin saa mennä, että siellä on aina niin kuin semmoinen kellupuku päällä, sitten siellä on semmoinen GPS-lähetin on tuossa rinnuksessa. Että jos joutuu niin kuin vaikka helikopteri laskeutuu ja joutuu sitten helikopterin läheisyydestä niin kuin kauemmas, niin siinä on aina sellainen GPS. Tai sitten, että jos joutuu lautalta evakuoitumaan, että hyppää vaikka mereen sieltä lautalta, niin siinä on sitten semmoinen hätäsignaali, mikä sitten löytävät silloin sen. Ja tota varten on toi kurssi, ja sitten siinä kurssissa on tietenkin paljon muutakin, ja se on voimassa aina 4 vuotta toi. Tämä on mun omasta tämä on kopio mun kurssista, kun mä itse kävin siellä. Et se on vielä voimassa ensi vuoden kesä asti, tai syyskuuhun on vielä voimassa. Et se on aina 4 vuotta kerralla voimassa, sen jälkeen se pitää uusia. Ja uusiminen on sitten hiukan nopeampaa kuin tuo koko kurssin käyminen. Ja tosiaan Jere juttu jatkuu, että kurssipäivät sisältävät teoriaa turvallisuudesta, allasharjoitteita, käytännön sammutusharjoituksia. Ja jos joku on käynyt Suomessa esimerkiksi työturvallisuuskurssin, niin ei tämä GSK-kurssi hirveästi tyylillisesti eroa. Ja meidän kurssilaisten suurin puheenaihe oli altaassa suorittava helikopterista evakuointi. Se on tietenkin aina joka porukalla sama juttu. Jos ei ole aikaisemmin käynyt, niin se on aina semmoinen jänskä juttu. Helikopterirunko käännetään 180 astetta ja sitten sieltä niin kuin evakuoitetaan ikkunan kautta tavallaan niin kuin veden alta. Ja se kuulostaa tosi dramaattiselta ja jännittävältä, mutta niin kuin Jerekin tuomaan, että pakko sanoa heti alkuun huoli pois. Ennen helikopteri-evakuointiharjoitusta olimme olleet niin paljon altaassa kuivapuvun kanssa, ettei tämä harjoitus jännittänyt. Ja
tai tuntunut oikeastaan kovinkaan ihmeelliseltä. Helikopterista poistumista harjoiteltiin vaiheittain ammattilaisten valmennassa sekä jokaisella kurssilaisella oli vastapäisellä istumalla oma kouluttaja turvana. Se kyllä, ja tässä on Jere laittoi muutaman kuvan, mitä siellä kurssilla sitten touhuttiin, ja siinä on esittelee jotain pelastuslauttaa, ja tuossa on tuommoinen sukka tuossa oikealla puolella, mikä on niinku sitten tavallaan, että jos ollaan lautalla ja ei niinku jostain syystä kerkeä semmoiseen niinku pelastusveneeseen, niin siellä on tuommoinen sukkamahdollisuus, vaikka olisi 20 metriä meren pintaa, niin siinä voi heittää tuommoisen sukan, ja sitten niinku sukkaa pitkin pystyy aika silleen näppärästi tulla nopeasti alas tuommoinen verkkosokko siinä niinku poukkoilla sen pyöreän kaaren sisällä, ja samalla se niinku hidastaa vauhtia ja pääsee sitten turvallisesti niinku veteen asti. Et se on yksi evakuointimahdollisuus, jos siellä jotain käytöä merellä. Ja sitten on virtuaalilaseilla oli sammutusharjoittelu. En ole ikinä itse kokeilu, voi olla ihan siistiä. Mutta sitten on totta kai ollut myös ihan livenä oli sammutusharjoittelua. Ja sitten tässä on tämä semmoinen simulaattori, mikä siellä on kurssilaisia helikopterin sisällä ja siinä on joku pelastusveneen tynkä kanssa ja mitä harjoittelee. Ja siellä tuolla sitten killutaan tuossa tuommoisessa, toi niinku simuloi sitten helikopterin runkoa ja sitten se niinku tavallaan kippaa sitten 80 astetta ja sitten ollaan niinku veden alla ja sitten sieltä pitää sitten, totta kai se niinku laskee ensin hiukan ja tommonen se ja sieltä sitten noustaan ylös ja siinä kaikki, että kyllähän ton niinku en ole kuullut koskaan, että kukaan olisi repottanut. Ja sitten Jere loppuu tai sanoo, että kurssin viimeisenä tehtävänä oli suorittaa sitten kaikista tästä tenttistä, kun oli helikopteri kaikki käynyt. Niin tentissä oli 14 kysymystä, ei kerrottu kuinka monta saa olla väärin. Tentin päätyttyä kävimme luokassa väärät vastaukset läpi. Kaikki pääsi ensin yrittämällä läpi tentistä. Et se on kyllä ihan niin kuin tommonen, mutta se on, jos merelle haluaa, niin ilman niin se ei ole mahdollista. Ja mukavaa syksyä kaikille. Semmoinen oli Jeren kokemus GSK-kurssilta. Sitten tietenkin moni miettii, että kannattaako mun käydä vai kannattaako mun ei käydä sit kurssiin, niin siihen ei yleispätevää sääntöä ole. Että se on niin kuin tietyissä hommissa on totta kai, että jos sellainen kurssi on omaa, niin se totta kai se näyttää se evessä hyvältä ja se niin kuin voi edesauttaa niin semmoisia, niin eikä voi edesauttaa, vaan totta kai edesauttaa semmoisia niin pikaisia komennuksia. Että tavallaan sit, jos on se lääkärin todistus, toi turvakurssi, niin sitten ei ole tavallaan mitään semmoista estettä, etteikö voisi lähteä. Mutta sitten jos niitä ei ole niin kuin turvakurssia, niin sitten vaikka olisi minkälainen sateentekijä, vaikka voittanut 10 vuotta putkeen maailmanmestaruuden hitsauksessa silmät kiinni, niin ei mitään asiaa. Et vaikka se kuinka se firma haluaisi, mutta jos ei ole sitten kurssiin, niin se pitää ensin käydä ja näin pois. Mutta tosiaan, niin tässä on vielä kuvaa tuosta Märski-treeningiä, niin kuin Jerekin sanoi tuossa viestissä, että se on kävelymatkan päässä, että siinä on, se on niin kuin tosi hyvä toisiaanti, että siinä on niin kuin lentokenttä vieressä, sitten siinä on muutama lentokenttähotelli, ja Scandi-Fleslandista esimerkiksi, niin se on 12 minuuttia, 10 minuuttia vähän reippaammin niin aamusta niin kävelee tuohon, että jos Scandikin asuu sen muutaman yön, niin mutta toki voi asua myös muuallakin Bergenistä, tuonnehan ratikka menee tuonne Bergeniin juna-asemalle, että jos halvemmalla haluaa kauempana asua, niin sekin on mahdollista. Sitten on kävelymatkan päässä on myös tuossa Bergenin kentässä on tämä offshore helikopterikenttä, että jos sinne menee joskus GSK-kurssille, niin voi vaikka katsella noita koptereita. Ja se on niin kuin aika mielenkiintoista sille, että niitä koptereita sitten kun on siinä turvakurssillakin, kun on, niin kuin jos vaikka on ulkona joku harjoitus, niin siitä saattaa niin kuin nähdä, kun niitä koptereita menee sitten. Että se on niin kuin sellainen autenttinen kurssipaikka, kun siinä näkee livenä sitten niitä, kun niitä tulee ja menee. Ja Bergenin lentokenttä tosiaan on Norjan toiseksi suuri ja pohjoismainen suurin pääkaupunkin ulkopuolella sijaitseva lentokenttä. Eli
Eli joka Pohjoismaassa on suurempi kenttä pääkaupungissa, mutta tämä on sitten heti niiden jälkeen pääkaupungin ulkopuolella suurin. Ja yli 6 miljoonaa matkustajaa oli vuonna 2023. Ja se on noin 2 kertaa enemmän kuin Ruotsin toisiksi suurimmassa kentässä Göteborgissa. Eli tuplaan isompi Göteborg, ja sitten jos Suomen Ouluun verrataan, niin 6 kertaa enemmän kuin Oulussa, mikä on Oulu on Suomen toisiksi suurin. Et tosiaan niin hyvän kokoinen kenttä, mutta ei kuitenkaan sellainen, että se olisi liian iso, ja toi on tosi nopea niin kuin liikkua, niin kuin tulla tonne, ja yleensä sieltä on aina, niin kuin ei tarvitse jonoista, ei ole mitään jonoa, että se on rauhallista ja iso kuitenkin. Varmaan kapasiteetti on 2-3 kertainen niin kuin koon puolesta, ja ei hirveän kauan sitten, tämä on niin kuin vasta rempattu, tämä on ihan suht tuliterä, ja sinne tulee ratikka, tulee suoraan tuonne Bergenin kentän alle, että sinne kyllä sinne on helppo tulla ja mennä, ja tosiaan niin hitto oli tuossa viikko sitten, lennettiin Malagaan, eilen tultiin pois Espanjasta. Ja siinä vaan sitten jotain Facebook-päivitystä tein, ja kun katsoin ihan niin kuin normi torstai-aamulla oltiin siinä, niin siinä niin kuin katsoo, niin siinä näihin Euroopan metropoleihin, Amsterdam, Berliin, Köpis, Dubliniin, Helsinkiin, Pariisiin, Lontooseen, tosi hyvät lentoyhteydet, että tuossa on kaikki se on 2 tuntia, Dublin, Lontoa, Berliini, Pariisi, Helsinki, että